ajattelin nyt kuvata tästä päivästä vaan jotain. Katsotaan, miten se on aikaiseksi. Ja me tultiin just kotiin, kun me oltiin meidän sukulaisilla noin viikko. Ja äsken mä laitoin kaikille, jotka sen tarvitsee, niin kärpäsloimen, sitten riimun ja kärpätsupannan. Ja tossa on kaikki loimet, paitsi tilat täytyy ottaa vielä. Ja sit seuraavaksi mä oon viemään ne pihalle, paitsi no Reiska on tuolla jo. Kun mä heitin sinne äsken vähän koivun oksia, niin se on niitä syömässä. Ja tänään olisi tarkoitus, jos mä jakson, niin liikuttaa lumi. Sitten laittaa kaikki tavarat paikalleen, mitä meillä on ollut mukana reissussa. Ja ehkä vähän siistiä tätä tallia. Tää on vähän sotkunen. Ja nyt on ollut tosi tuulista, kun meillä on ollut kotona, niin täällä on aika lailla tavarat lientynyt pois paikaltaan leikki. Mutta tänään on myös vähän siivoilen, että niin, joo. Tässä on nyt mennyt aika kauan, mutta mä oon nyt laittamassa heppojen tarhoihin vesiä. Tuolla on siis orit ja ruunat. Ja tammat ei ole vielä pihalla, tila on sitten tuolla. Ja mä sain idean olla korjailla tämän tarhan alalankoja. Niin tässä meni sitten kauemmin, enkä saanut niitä korjattua, koska tämän portin alalanka on vielä lyhyt. Mun pitäisi hakea siihen toista lankaa, mutta sitten mä hain, niin se ei vieläkään riittänyt, niin sitten meni hermot. Ja sitten tää kaatui koko ajan, niin mä nyt vähän vahvistin sitä. Ja tiesin noin ikärakkarat tonne, ja nyt mä laitan vedet sinne. Ja oreille sitten käyn hakea toiset vesikupit ja laitan tonne yksityisten heppojen tarhoihin. Ja tonne siis tulee kaksi, niin mä laitan sinne vielä yhden. Ja sitten mä tästä voi viedä talliin, koska sitä ei tarvita. Ja tuoda tammat, ja sitten täällä on omenoita täällä. Mitä hevosta ei syö, niin mun pitäisi niitä kanssa keräällä, koska niitä on täällä ihan kiitettävästi. Ja tietysti laittaa iltahennet hepoille sitten, mutta noin ei tarvitse, kun noilla on tuota koivunoksia. Tosiaan nyt kaikille on ilta kautta päiväheinät. Nyt on niitä koivunoksia. Täällä on heinät. Niin mä käyn niitä syömässä. Ja sitten mä tuun jatkamaan tallin siivousta ja kaikkien juttujen järjestelmistä. Mä tulin nyt taas tänne talliin. Ja nyt alkaisi kyllä tallin siivous. Ja tää on aivan järjettävässä kunnossa. Ja mun tekas inverkkoa vähän täyttää. Ja tuohon on tähän uustojuoma. Sitten ainakin vähän siivotan näitä kaikkia karsinoita. Ja silleen, ettei pato nyt pihalla. Sitten mun täytyy myös noin tavarat tuosta laittaa paikalleen. Mutta joo, nyt mä aloitan siivoamisen. Tänne pistettiin myös ihan äsken tämmöstä jauhetta noihin murehtineen sinne. Niin, että sitten sille kuolis. Ja nyt mä oon kans putsannut kaikki karsinat. Mä oon täyttänyt ton hinnaverkon, et seuraavaks. Ja tietty mä oon laittanut kaikki Reiskan kamat paikoille ja kaikki loimit tänne näin. Niin seuraavaks mä vaan vien noi ruuat paikoilleen. Ja sitten mä alan tuossa tekemään ruokia lumelle ja cashille, kun mä tänään ne ratsastan. Tosiaan mä aloitan kohta tekemään hevosta ruokia, mutta mä täytin tosiaan nää energianappulat. Ja sitten mä laitan tämmöstä uutta vitamiinimysliä. Löytän tämmöstä mysliseroista ja sitten kans tuli uutta tämmöstä. Eli tietä mä ajattelin käyttää ainakin yksityishevosille. En vielä ole tuntihevosta ihan varma. Ja tosiaan meillä on vähän uusia juttuja. Eli tässä on tää perusmysli ja siemenrouhe, jota ei kyllä hirveästi käytä. Mut niin, sitten on uusia pellettejä. Suolaa. Ja tosiaan täällä pohjalla on näin kaurat, koska me ostettiin. Tämä osti sitten 5 kiloa, niin mun mielestä vaan järkevämpi laittaa tänne pohjalle. Kun pitää semmoisessa kuksissa, joka ei edes pysy kiinni. Mutta nytten mä aloitan tekemään hevosten ruokia. Ja näin sanoo tosiaan molemmat saa 15 ml pellavaa, joka sitten turvotaan. Niin se turvaa aika paljon. Sitten lumi ja cash on vielä
suolaa ja pellettiä. Ja sitten viimeisenä mä laitan niille vielä vitamiinimysliä ja kauraa. Ja nyt mä siis sitten turvatan nää kuumalla vedellä. Noin, nyt tosiaan mä äsken turvatin nää harrastuksen jälkeen annettut ruoat. Ja nyt mä tein unnan, että on iltaruoat, että tässä on vaan tuota juttua. Ja sitten mä laitin sinne vielä 30 ml kauraa. Niin, nyt mä oon sitten valmiit, että näitä ei tarvitse turvottaa tai mitään. Tosiaan nyt mä kävin hakemaan lumen tähän hoitopaikalle. Ja nytten mä alan ottaa sen kärpäsvarusteet kaikki pois. Ja sen jälkeen mä harjaan sen. Ja sit mä laitan sille varusteet. Ja tosiaan mä kävin äsken laittaa kans esteet kentälle. Tosiaan lumi on nyt valmis. Estetreeniä tai liikutusta varten. Ja mä laitan sille kans elinaremmin. Ja sitten vanhemmat kävi kaupassa. Ne ostamme lisää pellavaruetta. Niin nyt tätä saa sitten lisää. Nyt me ollaan tosiaan kävelemässä loppukäyntiä. Ollaan mennyt nyt joku 45 minuuttia. Ja on nyt hyvin. Tai aluksi lumella on jo paljon energiaa, mutta sitten treenin loppukohden se aika häipy. Ja saatiin ihan hyviä hyppyjä. Ja hypättiin tosiaan maksaa 80. Ja mentiin tämmöisessä linjaa, jossa on ehkä 50 senttiä. Ja sitten tossa oli tai tossa on okseri. Tossa oli pari puomia. Niin joo, ja yritettiin saada vaan hyvät hypyt. Ja se hyppäisi kunnolla ja että laskeutumisessa onnistuisi hyvin. Niin nyt meni aika hyvin tuo treeni. Että nyt kohta sitten voin pääsee talliin. Mä oon laittaa cashin kuntoon. Cashin kanssa mennään melkein samaa tehtävää, paitsi että mä vähän otan ton esteen sitten pois. Ja sitten mä siirrän tuohon keskelle ja laitan siihen vähän puomeja. Ja sellaista. Tosiaan nyt mä käyn hakemassa cashin treeniä varten. Ja mä en voi enää kuvata hirveästi, koska mulla on vaan 11% akkua. Niin mä nyt vaan hain tämän palleron. Ja sit mä menen laittamaan tän kuntoon. Ja aloitan ratsastamisen ja en kyllä varmaan kuvaa mitään tosta ratsastamisesta vaan. Nyt me menen tosiaan ilman kenkiä, koska joo. Mä sain tosiaan cashin kuntoon testi. Siellä on niitä varustettu päällä, se on niiden kuten harjoittu. Ja mennään tänään tämmöset tehtävään. Mutta joo, aloitan nytten ratsastamaan ja en tosiaan kuvaa mitään. Mä kävelen tässä cashin kanssa loppukäyntejä ja treeni meni ihan kiitettävästi. Saatiin noille puomelle tosi kivoja hyppyjä ja kyllä pieni estekin meni ihan hyvin. Paitsi vähän tuli välillä tönköt laukanvaihdot, mutta sitten kun niitä vähän enemmän treenailtiin, niin kyllä sitten tuli ihan kelpo laukanvaihtoja. Ja joo, nyt mä kohta vien cashin tästä talliin. Se ei hirveästi hienoa, kun ei ollut mikään maailman rankin treeni, ja sitten mä annan cashille Jonelle iltaruot. Taikka ratsastuksen jälkeen annetut ruot. Ja mä olin suunnitelmassa vielä käydyttää yksi seppu, mutta mä en tälle kapsaa sille. Haluan oikeesti vaan vihkuja nukkumaan. Vaikka ei kello ole edes paljon, mutta niin, yritän tässä korjaa nyt unirytmiä jotenkin. Niin, pitää mennä vähän aikaisemmin nukkumaan kuin yleensä ja herätä vähän aikaisemmin tai no 3 tuntia aikaisemmin. Mutta joo, hevosta on nyt vielä kaikki tuolla pihalla ja mä alan kohta varmaan niitä ottaa sisälle, koska ei ole hirveän tarpeellista pitää nyt ulkona sen enempää, kun alkaa olla niin sen verran kiitoköitä kärpäsiä vittysiä. Kärpäsiä ei ole enää hirveästi, mutta hyttysiä sentään on. Niin mä alan viemään jalasia tästä sisälle ja
Sitten annan Unnalle ja Tinalle mittemillä ruuat. Ja Cashille, Jormalle tietty. Ne ratsastuksen jälkeen annettavat ruuat. Sitten mä tosiaan aloittaa tästä vaan nyt hevosin sisälle. Ja teen normaalistikin iltatallin. Ja mulla on tosiaan vaan enää 1% akkua. Joten mä en oikein enää pysty kuvaamaan. Joten kiitos, jos katsoitte vähän lyhyen ja ehkä vähän kämäsemmin maiden. Mutta joo, ja nähdään toivottavasti kohta uuden videon parissa.